Nyt ollaan täällä Pihlajamäessä, eli Pihliksessä. Ja täällä on meillä vaaliautokiertue. Täällä Ostarilla on pyörinyt koko päivän mittaan aika paljon porukkaa. Ja tietysti on ollut hemmetin mukava jakaa täälläkin taas matskua ja jutella jengin kanssa. Tässä näkyy vähän taustalla tätä Ostari-miljöitä. Tää on mun mielestä aika hienon näköinen Ostari. Ja tämmönen oikein niinku perinteinen helsinkiläinen Ostarihan tää on tää paikka täällä Pihlajamäessä. Ja nyt sitten seuraavaksi tästä ollaan suuntaamassa taas eteenpäin. On aika vaihtaa, mutta tässä nyt tietysti semmonen, mitä mä itse olen miettinyt aika paljon tässä, kun tätä autoa ollaan täällä pidetty, on nämä alkuviikon ihmeelliset NATO-keskustelut. Toisaalta sekä viime viikon lopulla Haglundin ja Ruotsin puolustusministerin yhteiskirja, että sitten nämä siitä seuranneet erilaiset reaktiot, että ihmetyttää kyllä. Eilisiltanakin sitten siellä eduskunnan ulkopuolisten puolueiden tentissä niin helposti meidän päälle vaan sovitellaan jonkunlaista niin kuin Venäjän puolustajan ja Venäjän ymmärtäjän viittaa, vaikka siitä ei ole ollenkaan kysymys silloin, kun ajatellaan tätä turvallisuuspolitiikkaa. Että täälläkin ostarilaisen on näkynyt selvästi, miten eri maailmassa elää toisaalta nämä niin kuin meidän poliittinen eliitti ja sitten tämä tavallinen jengi, jota täällä on, joka kuitenkin on siis toistuvasti todennut, että kaikenlainen niin kuin puolustusyhteistyö Naton kanssa tai Ruotsin kanssa niin on virheliike, että nimenomaan Venäjään pitäisi säilyttää hyvät välit. Ja se on niin kuin jotenkin tuntuu, että jengillä on se selkärangassa se ymmärrys, että silloin kun on 1300 kilometriä yhteistä maanrajaa Venäjän kanssa, niin ei silloin voida liittyä NATOon tästä yhtäkkiä, vaan niin kuin toi Haglund ja jotkut muut NATO-kiimaset tuntuu jotenkin ajattelevan. Että aika ihmeellistä touhuahan se mun näkökulmastani on. Ja nyt etenkin kun tänään on taas Ukrainassa nuo taistelut voimistuneet, niin jotkut käyttää sitä tietysti perusteena siihen, että nyt nimenomaan täytyy liittoutua sotilaallisesti. Mutta mä oon toista mieltä ja mä oon sitä mieltä, että nimenomaan itse asiassa tämmöiset niin kuin sapelinkalistelut ja taistelut, sielläkin Ukrainassa molempi osapuoli on nyt taas rikkonut tulitaukosopimusta. Ja mun mielestä ne on seurausta nimenomaan tästä lännen ja Venäjän kiristyneistä väleistä. Ja Suomen täytyisi nyt toimia tässä liennyttäjänä ja jonkunlaisena rauhanprosessin alulle panijana. Me ollaan tehty se aiemminkin joskus muutama vuotta takaperin, niin me ollaan oltu nimenomaan kylmässä sodassa liennyttävä osapuoli. Ollaan pyritty toimimaan siinä näiden eri osapuolten välillä. Ja en mä tiedä, miksi se tänä päivänäkin onnistuisi. Se tuntuisi jotenkin paljon fiksummalta, kun lähtee liittymään NATOon, kasvattaa puolustusbudjettia ja päästä sillä tavalla tämän koko nykyisen lännen ja Venäjän välisen konfliktin eturintamaan. No, tämmöisiä mä täällä Pihlajamäessä mietiskelen, että tästä nyt taitaa tulla tämmönen vähän niin kuin meikän vaaliauton videoblogi tästä näin. Mä eilenkin laittelin se yhden videon vaalikelistä ja nyt sitten tänään tuli horistuu pidempään. Et ehkä tästä tulee jotain tämmöistä videoblogihommaa nyt sitten muinakin päivinä. Mutta palataan asiaan.